Tykkäät siirtää velvollisuudet muualle. Jos vain pari minuuttia karkaat someen ennen kuin joudut nousemaan ylös ja tekemään velvollisuutesi. Mutta minuutit muuttuvat tunneiksi ja loppujen lopuksi jäät sänkyyn, sohvalle, kotiin. On yö. Näyttö hohtaa. Monta sivua auki. Puhelin kädessä. Mutta mitään ei tapahdu. Sä oot ollut tällaisessa autopilotissa jonkun aikaa, etkös? Jotkut ei välttämättä edes huomaa sitä enää. Asioiden tekeminen on mahdotonta, jopa ne simppelit. Sä kävelet toiseen huoneeseen, etkä muista mitä sinun piti tehdä. Mitä minun pitikään sanoa? Tyhjyys on ollut kanssasi niin kauan, että se tuntuu jo normaalilta. Sä et edes kyseenalaista sitä enää. Yliherkkyys, ylikuormitus, keskittymiskyvyttömyys. Loputon luuppi. Ajatus siitä, että olet yksin ajatusten kanssa, tuntuu hirveältä. Ja mitä sä teet? Tekstaat, scrollaat, pelaat. Milloin sä olit itsesi kanssa ilman puhelinta? Milloin sä olit hallinnassa? Tervetuloa! Ennen kuin karkasimme maailmaa internettiin, nyt alamme karata internettiä takaisin oikeaan maailmaan. Tai ainakin jotkut yrittää. Mie yritän. Tuntuu hirveältä herätä sitä 3 tunnin doomscrollaushypnoosista. Mie tuhlasin mun aikaani, nyt mulla on paha mieli ja päänsärky. Korona-aika sai mut tajuamaan, että teknologian kanssa syrjäytyminen on paljon hirveämpi ja tunnottomampi kohtalo mitä luulin. Se sumu, mikä sun päässä on pyörinyt ne viimeiset pari vuotta, jotka tuntuu ihan unelta, teitkö sen aikana oikeasti jotain sinulle merkittävää, mitä muistaisit? Kun korona levisi ja koulut meni etäisiksi, mitä tapahtui? Me olimme kotona, tunnit oli etänä, me olimme puhelimella. Me tiedettiin, että hirveitä asioita tapahtuu ja oli jatkuvasti lisää syytä olla huolissaan. Negatiivisuus leviää helposti. Koko maailma oli sairas ja mikä piristi? Internet. Se oli turvallista, mutta se jatkuva stressi, epäkäytännöllinen opiskelu ja työskentely, monen kivijalkaliikkeen romahtaminen, nämä kaikki oli katastrofin palapelejä, mitkä alkoi kerääntymään alitajuntaansa. Viimeaikaisesti mie en vaan enää siedä sitä meteliä. Minun lähteiden mukaan mie en ole myöskään ainoa, joka on tätä mieltä. Tästä aiheesta on tullut paljon videoita ja artikkeleja ympäri planeettaa. Siitä brainrotista ja metelistä tuli niin kova, ettei sitä ole enää järkevää kuunnella. Sen takia ihmiset hylkäsivät radion viihteen lähteen. Radioasemista tuli sen verran ahneita, että se johti hirveisiin DJ:ihin, hirveiseen musiikkiin ja niin moneen mainokseen, että se loppujen lopuksi kuunteli vaan ostos-TV:tä, missä silloin tällöin soi musiikki. Sama on internetissä nykyään. Mainoksia, mainoksia, mainoksia. Internetin ympärillä ei ole kulttuuria, on informaation kirjastoja, mutta on myös mielipiteiden ja mainosten ja AI:n tuottamia roskalavoja silmän kantamattomia digitaalisessa maailmassa. Roskalavoja, mitä et tiennyt inhoavasi, mutta se on nyt sinun edessäsi ja saamme kiittää montaa eri asiaa siitä. Esimerkiksi 2 pääsyyllistä ovat 1. Sitoutumisvetoinen algoritmikuratointi. Kuratoinnin Wikipedia niille, jotka ei tiedä mikä se on. Ja 2. Yritysten soluttautuminen digitaalisiin paikkoihin. Se on vaikea hyväksyä jotain niin yksinkertaista syylliseksi. Tai no, itse asiassa ei. Se on aika helppo syyttää suuria firmoja. Me tiedetään, että yritysten soluttautuminen nettiin on iso osa meidän arkipäiväisen surffaamisen pilaava tekijä. Me ollaan annettu algoritmin ottaa niin paljon valtaa meidän surffaamisesta, että nykyinen normi on priorisoida algoritmista tyydytystä aidon luovuuden yli. Sen sijaan, että videoiden tai musiikin luojat voivat keskittyä siihen, mitä he haluavat tehdä, he joutuvat kikkailemaan ja pelaamaan algoritmin kanssa shakkia silmät peitettynä samaan aikaan, kun heidän mielenterveysongelmat maailman tilanteesta pistää heidät pelaamaan perseellä kimpleä. Sitoutumisvetoinen algoritmi yleistyi, tuoden kaikki firmat digitaaliseen maailmaan pystyttämään kojuunsa, ja jokainen somealusta muuttui omaksi monopoliksi ilman kilpailua.
Upeita luovan työn rakentajia on vaikeampi nykyään löytää ja ne burnouttaa koko aika nopeammin, koska heidän pitää tehdä kompromisseja työnsä kanssa jokaisella askeleella. Sen lisäksi, että silloin on sokeinen shakkiturnaus menossa ja kimprelauta syvemmällä sun hanurissa, teille ei makseta siitä yhtään enempää. Alkaa olemaan koko aika vähemmän sen arvosta tehdä luovaa työtä näissä alustoissa. Siihen voit istua tästä kyydistä pois. Toistaiseksi. Nämä ratkaisut, mitä aion esittää huonon internetin torjumiselle, on sellaiset, joiden tuloksen näköisiä vasta pitkän ajan jälkeen. Mutta se hinta, jos asialle ei nyt tule tekemään mitään, ovat, että sinun vaihtoehdot tulevaisuudessa tulevat olemaan epäkäytännöllisemmät, ärsyttävämmät ja vielä kalliimmat. Jos se muuta tapojasi nyt, tulet kuihtumaan pois vuonna 2035 rukoilen, että internet vuodelta 2025 tulisi takaisin. Me haukuttiin vuosi 2016 paskaksi. Ja tässä me on 2024 kaipaamassa sitä. Ratkaisu 1. Tue tekijöitä suoraan. Mikä teki internetistä siistiä? Siistit jutut. Kuka teki nämä siistit jutut? Siistien juttujen tekijät. Mitä siistien juttujen tekijät tarvitsee siistien juttujen tekemiseen? No rahaa yleisesti. Sinun suosikkiartistit eivät päässeet toteuttamaan 100% potentiaalistaan, kunnes heillä ei varaa tehdä riskejä, taukoja ja uudelleen kehittää heidän arsenaaliaan. Esimerkiksi minun rahatilanteellani kehitys on hidasta, kun elämänlähteet tulevat nuudeleista ja minulla ei ole varaa palkata tuottajaa levylleni, mitä olen tehnyt. Osta esimerkiksi bändin albumi, osta merchia, tue heitä rahallisesti, jos mahdollista. Mutta pidä tarkasti silmään, miten eri alustat toimivat ja onko niissä sitä tulimaksua bändin ja sen sinun antaman rahallisen tuen välissä. Etsi lisätietoa aiheesta ennen kuin lähetät yhtään mitään kenellekään. Numero 2. Hylkää sitoutusvetoinen algoritminen kuratointi. Sitoutusvetoinen algoritmi vaatii sinun sitoutumista siihen. Kyllä, joskus algoritmi löytää siistiä paskaa. Joskus. Kun käytät YouTubea, seuraa sitä suoraan tilaukset kohdasta. Lataa jatkeita ja turvallisempia vaihtoehtoja videoiden katsomiselle, jotka estävät mainoksia ja vähentävät sitä meteliä. Tässä oli vain muutama esimerkki. Sinusta saattaa tuntua siltä, että missaat jotain, jos et ole samassa vaunussa kuin muut, mutta internet on kuin paska sitcomi. Vaikka missaisit viime viikon jakson, siellä saat sen kiinni sekunneissa ja loppujen lopuksi sieltä et missannut oikeastaan yhtään mitään. Bonusohje. Älä käytä Twitteriä. Numero 3. Omaksu hajautettuja yhteisöjä. Seuraava ihmiskuratoja ihmisen lisäksi on toinen ihminen. Lakkaa luottamasta random foorumeihin olemaan luotettavia lähteitä etsimään sitä, mitä sinä haluat. Dead internet-teoria alkaa todistaa olevansa päivältä enemmän totta. Kannattaa katsoa aiheesta videota, jos et tiedä mikä sekään on. Venäjä ei ole ainoa paikka, mikä lähettää sun internettiin botteja, sen tekee myös ihan Suomi. AI on upea työkalu niille, joille teknologian käyttö ei ole mikään heidän suuri vahvuus, mutta se ongelma on se, että monet firmat ja tällaiset perustavat heidän koko työnsä AI:hin. Siinä usein sanotaan, että AI säästää aikaa ja resursseja, mutta oikeasti säästää vaan luovuutta ja originaalisuutta. Me turvaudutaan AI:hin etsimään meille asioita niin paljon, että me ei enää kysyä meidän kavereita, mistä ne tykkää. Me kysytään AI:ta vinkkejä Tinder-keskusteluihin. Myös talkataan somet ja kaikki kiinnostuksen kohteet toisesta, ettei meidän tarvitse edes keskustella, koska me opimme molemmat jo kaiken toisestamme. Valitettavasti minä opin sen, että sinä tykkäsit jaloista. Nämä ratkaisut ei ehkä ole helppoja, mutta niistä tulee vaikeampia sitä kauemmin me odotamme. Ja tälläkin hetkellä muista, että sinut aktiivisesti harautetaan pois näistä ratkaisuista, sinun unelmistasi ja sinun elämästäsi. Skämmejä, paljon skämmejä, mutta arvaa mikä on suurin skämmi. Sosiaalinen media. Mitä ne skämmää siltä? Sinun elämän. Nämä sovellukset ja ihmiset on ammattilaisia pitämään siltä koukussa koko ajan jotain uutta ja tuoretta. Loputon lähde informaatiota ja videoita ja sisältöä. Meillä on laitteita, jotka saa meidät tuntemaan, että meidät nähdään ja että meidät kuullaan. Ja sitä moni alitajuntaisesti haluaakin. Onhan se kiva, kun joku ymmärtää, että sinut nähdään ja että sinut kuullaan.
Se saa meidät tuntemaan jotain. Ja meidät nähdäänkin. Ei vaan aina hyvällä tavalla. Ja internetissä ei tarvitse ottaa vastuuta. Sen takia sieltä lentää mitä tahansa. Se ei vaan sun kainoot. Kynsien meikkaaminen on aika Tässä vaikka tapat itses. Miksi edes kertoa? Aivan. Se on paska olo ja sen sijaan, että menet puhumaan siitä ammattilaisella ja purat sitä muihin ihmisiin. Miten kypsää. Katot YouTube-videota telkkarista ja oot omalla puhelimella. Yksi ruutukaan ei riittänyt sinulle. Puhelimet, tietokoneet, internet, siistejä asioita. Uskomaton mahdollisuus olla yhteydessä ihmisiin ja me kuulostan ehkä vanhalta, mutta se ei vaan ole semmonen mikä se oli ennen. Se on upeaa, että uusia asioita keksitään, mutta tarvitaanko me todella tätä? Internet on jees, mutta se ei ole kaikki. Internet on ollut paikka, missä oli kiva käydä, mutta se ei koskaan ollut paikka, minne pitäisi jäädä. Sen sijaan, että teet siitä velvollisuutta, että tälläkin hetkellä katso videota internetistä ja velvollisuuden tekemisestä. Sori, jonkun on pakko sanoa se. Sinun ei pidä lisätä mitään, lisää suunnitelmia, puskea kovemmin. Sinä tarvitset vähemmän meteliä, vähemmän harhautuksia ja juuri sopiva määrä intohimoa. Ja me ymmärrän. Asiat voi olla sinulle henkilökohtaisesti vielä vaikeampaa. Sinun ADHD antaa sinulle dopaminiboostin tehdä jotain, mutta sinun autismi ei anna sinun tehdä sitä asiaa loppuun, jos siitä ei tule täydellistä. Ehkä sinulla ei ole kumpaakaan, mutta käyt joka viikko näkymättömiä sotia päässäsi, mistä sinä et ole voinut puhua kenenkään kanssa. Ehkä sinä olet traumatisoitunut, ehkä sinä elät unelmaa, jonka joku muu asetti sinulle. Ehkä sinä olet, kuten minä. Tässä on toinen ikävä fakta, mikä sun kannattaa kirjoittaa ylös. Huominen ei tule olemaan parempi. Joka tapauksessa kuin raskasta asiat onkin, me ei voida antaa meidän tulevaisuutta pois. Sinulla on ollut alamäkiä menneisyydessäkin ja mitä silloin kävi, sie selvisit niistä, sie oot vieläkin tässä. Tää ei edes ole minun työ, tää on sinun työ. Mutta on iloinen, jos mitään sanomastani asiasta vaikutti sinun positiivisesti. Mie todella olen. Niin kuin usein sanon ihmisille, joiden kanssa puhun musiikista, jokaisessa genrestä löytyy jotain hyvää. Sitä pitää vaan etsiä. Sama pätee elämässä. Se et ikinä löydä niitä elämäsi ainutlaatuisia kappaleita, jos et edes yritä etsiä niitä. Joten Mene etsimään. Mie tipuin elämässä pitkän sinnittelyn jälkeen tosi pohjalle ja se sai mut arvostamaan minun aikaa niin enemmän, minun elämää enemmän ja arvostamaan epäonnistumisia enemmän. Tästä aiheesta on tullut niin monta versiota vastaan ja en ole nähnyt, että täällä päin kukaan puhuu siitä, joten ajattelin ottaa velvollisuuden käsin ja kokeilla. Tää oli hauska projekti tehdä, tää oli mukava haaste ja minä olen tyytyväinen tähän. Jos samastut tähän videoon ja sinusta tuntuu vähemmän yksinäiseltä ja enemmän inspiroituneelta, niin minun työ on tehty. Minä olin Jan Bingo ja me toivotan sinulle erinomaista iltaa.